Ja näin, tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Skyward Sword pelaamista, se on Rummutella Morjesta. Ja tonne pitäisi lähteä suorittamaan tässä jonkinlaista trialia, mutta minä muistin, että ai perhana, täällähän muuten on toinenkin arkku, mikä me saa ajaa seinän takaa otettua. Just se. Come on, minä teen näin. Ei välittänyt. No nyt se välitti. Vaikka kuinka koitti heiluttaa, niin ei halunnut lähteä finishing movia tekee. Missä se seinä? Se on tuolla. Se saa ajan pommitettua. Kai meillä on pommeja. On meillä pommeja, hyvä. Bodida. Pick up. Äkkiä takas taskuun. Huh, ennen kuin räjähtää. Holy fuck. Ei vielä mehti räjäyttää kuitenkaan. Tänne näin. Sitten lähdetään. Come on, Link. Liikkeelle. Joo, ettei se mitään kirjoittanut. Tämä ei ollut pitkäkään matka köynnöksiä pitkin mennä. Ja mikähän täällä oli? Minulla ei kyllä rehellisesti sanottuna ole muistikuvia. Mutta katolta. No. Oi. Hienno. Niin sitä pitää. Mennäpä katsoa, mikä täällä tosiaan, kun ei muista. Joten... tämä on ensimmäinen arkku, mitä siellä on! Hold on a moment, se oli Golden Skull! Joo? Koska minä muistan, että tosta on joskus tullut joku ihan muu tavara tosta arkusta. Come again? No en minä valita. Rare droppi kuitenkin. Rare tavara. Mutta en tiedä, onko sitten jotkut arkut semmosiksi laitettu, että niistä randomilla saattaa tulla jotakin muuta, mitä ei sinä ei ehkä ole, että sitä tulee. Mitä sinä haluat? Come on. Katsotaan, blokkaako tämä. Ei sakkele. Kimi on lunch money. Halavalla kyllä jos yhdellä rupilla jonkun lounaa ostaa. En tiedä. Olikohan vielä jotain muuta, mitä piti muistaa tehdä täällä nytte? Ei kai. Hetkinen. Joo, en mä kyllä muista mitään. Ei vissiinkään ollut mitään muuta, niin mennään hoitamaan tämä trial haaste hässäkkä seuraavana. Nämä on mielenkiintoisia. Ready your sword. Come on. Hetkinen, miten tuo mennä? Nui! Sinne vaan. Ja nämä on siistejä skenee. Näissä on monta hienoa asiaa, mitkä pitää nyt ruveta ottaa ja selvittää ja näyttää. Hello? Cool. One Link sneaking mission. Master Link, mitä? As expected, I cannot follow you into this realm, for this trial calls out to your mind alone. This is the nature of places known as Silent Realms. They are domains of the spirit accessible only to the goddess's chosen hero. Näinpä? Farora's Silent Realm test the limit of your courage. Joo, nää on haastavia. Voin sen sanoa jo heti, joten en todellakaan pidä täällä kiirettä. Täällä pitää, no, vähän samalla tavalla, mitä esimerkiksi oli tossa Twilight Princessassa, niin kerätä tarpeeksi monta tavaraa, että täältä pääsee läpi. Nimittäin tässäkin on omanlaatuinen variaationsa Spirit Vesseleihin. This mysterious plant represents your spirit link. Nice. Ja siinä näkyy, montako siinä on? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, kun siihen pitää tähän ensimmäiseen. That is your spirit vessel. When this vessel is full, it will signify you have successfully completed the trial allowing your spirit to grow. This in turn will allow the goddesses to bless you with new power. Näinpä. Tear of Farore, okei. Niitä on vähän siellä täällä maailmassa, niin kuin joka paikassa. Tuossa on ensimmäinen. Do you see the glowing object just in front of you? Kyllä minä näin. Ja noita pitää kerätä. Tear of Farore, you will need to collect 15. Ah, 15 niitä olikin, okei. 15 kappaletta. However, this is not a simple task. Hei, todellakaan, koska täällä on... holy shit, aika kuumotusta välillä ollut aikaisemmalla pelikerralla. Näissä trialeissa. If you take even single steps outside the proactive circle, stand in... the guardians of this realm will wake up and pursue you, master. Nuo tyypit.
Niitä ei voi taistella niitä vastaan. Niitä ei voi voittaa täällä. One hit. One single hit. Your spirit will shatter and you will fail the trial. Elikkä sitten lähtee saman tien alusta. Mukavia kavereita. Erittäin, erittäin haasteellista tulossa. Holy shit. No jo. I got it. Understood, master. I will be eagerly waiting your return in the outside world. Yes, aletaanpa tutkimaan. Ja en tiedä, sanooko Fiisen, mutta siinä on aikaraja, kun mennään täältä alueelta ulos, like this. Tämä musiikki. Tämä musiikin kuumotus. Holy shit, you got a tear of furore. Ten, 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 ten. This object power hulls the movement of the guardians for 19 seconds. Meillä on aikaa nyt pöpöillä, missä me halutaan. But there's a catch. Jos nuo tyypit meidät spottaa. You got a light fruit, this mysterious fluid enables you to see beacons. Aivan. Tuo näyttää meille vielä, missä nämä loput on täällä. Vähän se helpottaa. Ja jos nuo tyypit taskulampuillaan ynnä muuta valokehässä meidät spottaa. Niin sitten myöskin meidät löydetään täältä. Ja mielellään pian suht kiirettä tässä hommassa. Muistaakseni täällä oli yksi. Come on. Onkohan täällä yksi? On. Okei. Okay. Sitten näkyykin jo seuraava, mihin mennään. Mitä? Master Link, mitä nyt? Minulla on vähän niinku kiire tässä. Joo, tuo on myrkyllistä. Minulla oli justin tulossa sen karton. Katso sanomaan, että jos tuohon... Unusual liquid. Waking water. Joo. Se herättää myöskin nuo vartijat. Joten täällä pitää melko paljon sniikkailla. Elikkä tuohon vetteen ei saa koskea, muuten käy heikosti. Joten joo. Nui. Sitten, siellä olisi ensimmäinen tommonen, mitä mä myöskin metsästän näiltä alueilta hyvin aktiivisesti. Ainoa syy, miksi mä en näissä ehkä sillä ei hirmuisesti kiirettä pidäkkä. Come on. Nimittäin. Tulee hakkelinkki. Mikä se on? Se on Dusk Relic. This item is similar in appearance to Umber Relic, yet very different. It can only be found in certain places. Vähän niinku näistä Silent Realmeista. Ja niitä on vasta ensimmäinen, ja niitä tarvitaan aivan perhanasti. En muista kuinka paljon mä nyt niitä tarvitsin, mutta ihan hyvä määrä. Sitten katsotaan, missä näkyis biikkoni. Okei, no keretään tämä tästä ottaa ja varovasti lähteä etenemään, mutta ei saa myöskään mennä liian lähelle noita tyyppejä, ettei ne... Joo. Tuuks sä tänne asti? Ettu. Okei. Noin. Ja en todellakaan muista kaikkia paikkoja, missä noi oli noi... Dusk Relicit, missä niillä randomilla voi niitä ilmestyä. Tuolla ainakin on yksi, niin se haetaan ihan ekana. Come with me. Thank you. Okei, mennä tonne vielä. One Link sneaking mission. Voi muutakaan nyt yhtäkkiä tähän keksi. Täältä haetaan lisää näitä. Hyvä. Antaa meille lisää aikaa. Mikähän tää oli? Se on kuoppa, mutta me ei tosiaan sinne päästä. Se on blokattu tällä hetkellä. Sitten tonne tästä päästään. Vähän nopeuttaen tätä hommaa, joo. Sitten tuolla näkyy. Otetaanpa uusi biikkoni. Tuolla näkyy yksi, niin käydään sekin hakemassa, niin se ei tänne jää sitten irtallisena. Paitsi että... Okei, siinä oli tuo. Siihen tulee pikkuhiljaa tuota vettä takaisin, niin pitää ootella rauhassa, ettei mennä tuohon jorpakkoon nyt. Guardians Awake, se on niin perhanan paha enteinen se musiikkia, niin kuumottavaakin siinä vaiheessa, kun ne tyypit tulee sun niskaan ja tulee sua kohti. Goddammit, on se eeppisen kuulonen se musiikki, sitä ei pääse kyllä mihinkään. Tulikohan tuohon vettä? Ei. Okei. Okay. Sittemmin snikkaillaan täältä. Hello, bye bye. Tuolla. Voitais käydä yks beaconin hakemassa tässä, kun kereetään. Ja no tää ensimmäinen, tää on tällai suht simppeli, niinku huomaa, mutta...
Vaikeutuu aina, sen voin sanoa. Come on, Koulink! Noin. Montako niitä nyt puuttuu? Ei niitä kovin monta enää tai puuttuu. Sitten täällä yksi menee näitä taskulamppuhemppuja. Taskulamppuheboja. Lyhtyhebo, en mä tiedä. God damn lyhtyhebot. No. Sitten katsotaan, mistä me päästään tältä sniikkaamaan sun ohite. Onko tuolla mitään? Ei. Joten nyt pitää mennä äkkiä. Joo. Tuo on kyllä haettava. Kolom, ihan jees. Semmonen 10 mulla on yleensä ollut tarkoituksena niitä hankkia. Ja tosta tuo. 3 vielä jossakin. Tuolla näkyy yksi. Okei. Okay. Oh, Gardesplum. Sinä tulet kyllä niin mukaan, vaikka sä oot vaarallisessa paikassa, mutta se on pakko hakea. Kiitos. Ja nytte. Rare itemi lisää. Yksi. Oh my lord. Noita tarvitaan ja paljon. Ja nyt linkki. Valmennan juokseen. Go. Hyvä. Kerkes pois sieltä niitten lähettyviltä. Oh, intense. Tämä. Sitten. Come on. Se luuppaa sitten lopuksi tonne. Elikkä tuossa on meidän reitti lähtee sitten myöhemmin takaisin. Toivottavasti mä nyt en oo kovin kauas mihinkään näitä missailu, koska niitä on aikaa vaikea lähteä yhtäkkiä hakemaan uudestaan takaisin. Joo. Se oli jossain yläpuolella, mutta mistä sinne yläpuolelle mentiin? Oliko se täältä? Se taisi olla täältä. I hope. Joo, täältä ainakin pääsee tuo yhden hakemaan lisää. Sitten ennen kuin lähdetään, niin katsotaan missä on viimeinen. Nyt ei passaa puolta, koska siellä on tuota perhana vettä. Waking water tai mitä ikinä olikaan. Come on, Link. Tästä mutta varmasti. Hyvä. Missähän on viimeinen? Tuolla suunnalla. Sitten täältä pitäisi... Op! Noin päästä pois. Mahdollisimman nopeasti. Elikkä se oli tänne päin. Joo. Ja... Näkyisikö vielä beaconi jossakin? Gosh darn it, did I miss it? Missä se oli? Missä se oli? Tuolla on tuo yksi guardian. Melkein tekisi ihan mieli sen takia. Pääsis sen eeppisen musiikin kuuntelemaan niin vaikka viimeisen kerran. Okei, tietää se on täällä. Mahdollisesti kun me on tää nyt tää Spirit Vessel saatu täyteen. Link Spirit has grown, yeah. Until you exit Styrant Realm, proceed with caution. Ja muistaakseni nyt meillä ei ole enää aikarajoitusta tässä. Me päästään täältä pois heti, kun vain halutaan vaan lähteä, ja pitääkö paikkansa, että aika ei nyt enää kuulu? Kyllä, se pitää paikkansa. Elikkä nyt, jos haluaa, niin voi tietysti jäädä tänne yrittäen steltisti liikkua ja hakea lisää noita erilaisia itemeitä. Rare items, you know? Niin pieni tarkistuskierros kyllä on tehtävä. Täältä keretään juosta, joo. Olikohan niitä missään ennen? Dusk-relikkejä, koska niitä olisi ihan hyvä saada vielä muutama lisää tasku. Ei halua missata, jos niitä täällä maailmassa kerta nyt ei olisi mahdollista saada. Niin tutkia vähän se aika. Ei kerta mikään kiirekään enää ole. Joo. Saattaa olla, että... Joo, niin mä vähän ajattelinkin, että se houkuttelee liikaa tommonen kolahusääni näitä sakeli lamppuhemmoja, mutta... Mutta ei se haittaa. Ei vaan muista, että oliko jossakin puussa mahdollisesti joku Shine Dusk-relikkiä. Tuolla ainakin näkyy yksi tuolla kaukaisuudessa. Vai spottit. Mutta onko se puussa? Se taitaa olla puussa. Tulehan alas sieltä. Sitä mä muistelinkin, että yksi oli jossakin puussa. Tai found it. Mutta montako niitä nyt on? Onko niitä 5 kappaletta? Mistä se näki täältä? 4 kappaletta. Mistä mä vielä löytäisin? Jos niitä olisi täällä.
kahtua rauhassa ja tarkkaan, jos niitä tulee vastaan. Tonne ei kyllä mitenkään pääse. Come on, Link. Let's search them relics. Koska reliikit. Siellä menee toi lamppuhemma. Tätti nyt tuokin näköjään. Ei sitä nyt enää mitään tee, mutta... Ihan miten vaan. Joo. Mistä tuossa me käytti? Olisiko niitä enempää sitä tällä hetkellä täällä ollutko neljä? Kun ei missään näy. Harmillista. Kun viis olisi ihan niin kuin perhana hyvä määrä tässä vaiheessa. Joo. Hiljasta näyttäisi oleva. No jaa. No perhana. Ei mahdollisesti sitten enempää ole. Mutta ihan siitä syystä mä voisin ehkä yrittää vähän uhkarohkeasti liikkua. Miten helkkarin eeppinen se on, kun ne vartijat huomaa. That is epic. Tuolta ei päästä. Onko sinne Duskrelikkiä laitettu mua kiusaamaan? Ei onneksi. Oisin nimittäin lähtenyt hakemaan. That's for sure. Tarkistellaanpa vielä tästä ympäriltä. There might be. Oisko missään vielä yhtä? Minä voisin yhden vielä ehtiä. Ottaa mukaan. Please. Joo, ei täällä kyllä taida perhana enempää olla. Jos ei täällä ole jossakin piilossa. Ei. Well, fuck. No neljä, se on ihan hyvä näin niin kuin ensimmäinen määrä, mutta... Aina enämpi, niin aina enämpi. Minkäs teet? Keräilijä kun on. Niin, mitähän tässä käy? Tänne mun pitää mennä. Mun pitää juosta tuohon, mutta kuunnellaanpa tää eeppinen musiikki, mikä tulee kun vartijat herää. Right here! Nyt se meni ihan apeshit! Kuunnelkaas. Onko pikkasen hieno? Kuumottava musiikki, ei sitä mihinkään pääse. No joo, mutta nyt lähdetään eteenpäin täältä alueesta. Ensimmäinen trial hoidettu, eikä ollut edes pahakaan. You caught the water dragon scale, this scale, sacred gift left by the goddess grants you the power to explore underwater and even execute a spin maneuver. Ai että. Nopeuttaa uimista erittäin hyvin ja nyt päästään hakemaan ainakin yksi goddess cubella avattava arkku tuolta Skyloftista. Nice. No mitä nyt? Congratulations, Master Link. No ei ole mitään. Kiitos. You have passed the trial. You now have the power to proceed to the location of the first sacred flame that will enhance your sword. Cool. Water Dragon Scale is one of the goddess's sacred gifts. Mitähän on ollut? Water Dragon has provided you with the ability to swim freely underwater. Näinpä. The flame you seek is somewhere within these woods, Master. I must conclude that this flame is likely in a part of this area you have not explored. Niinpä. Tää oli ensinnäkin tämmönen iso alue, hieno alue, paljon paikkoja mitä tutkia. Ja tänne on tullut uusia vihollisiakin, niinku hello. Sinut voi kohta haastaa. Ja ne alueet vielä niinku jatkuu, tulee vielä lisää alueita. Mutta jutellaan sulle ensin. Mitä mies? Oh, hello again. I see you have the water dragon scale. That's amazing. I heard that it was that if you have one, you can swim throughout the water like dragon soars through the sky. Näinhän se on. There must be a palaces in here in the woods. Joo, ruveta ehti. Pitäisikö me ensin käydä... Nää, mennään vaan suorinta tietä eteenpäin. Ensin mietin, että olisiko käynyt ehkä avaamassa Goddess Treasure, tai käynyt kaupassa, tai ei oikeastaan kaupassakaan vielä käy, koska meillä on vain 400 rupia. Mutta tuo kaverimme kyllä haastetta. Preemptive Strike.
No. Nop. Come on. Joo. Okei, okay, noin. Mitenhän sun voitettiin taas? Montakin erilaista lähestymistä pahan tuohon kaveriin on. Joo. Oh, ei kerennyt ladata. Come on, lataa, lataa. Catch your ass on the move. Oh god. Come on. Kentällä vähän sen laittaa lisää damagea kauempaa näihin kavereihin, koska pitää vähän sen näitä vastaan taas reinata, että muistaa. Noho, ei se putuja. Ja teki vielä, ei tehnyt damagea, mutta joo, ei se mitään. Haastavia. Muistella taas, että miten niiden ohite pääsi vähän nopeammin menemään, koska pystyy niiden kilveen yli muun muassa juoksemaan linkillä. Mutta enpä nyt muistanut enää, että miten se tapahtui, ja kerkisi jo sieltä kilven kirikkoon, mutta ei se haittaa. Sitten mä näin täällä joku kaveri, niin kokeillaan, jos meillä se vaikka meille droppaisi jonkun tavaralta se. Come on! Minähän teen sillä. Fine. No miten monesti se pitää? Huito on niinku sais palakkaa siitä, mutta ei halua tehdä finishing movea. Link, please. Why you know do? Why you know do finisher? Joo. Tuolla on tuo kahdes cube. Miten se saatiin? Me tarvitaan tuo itemi. Okei. Oliko se seuraavan temppeli itse asiassa palaakittu? Check the map. Ei, tämä ei ole map edelleenkään. Se on täällä se mappi. Sealed grounds, tuolla jättäen tuolla. Tuolla taisi olla deep woods. Mitenhän tää meni? Mitenhän tää muuten meni? Pitikö meidän uiskennella jostain kautta ehkä? Olen aika varma, että piti. Näitäpä uiskentelee ja äläpä pureskele minua. Do not bite my ass. Joo, täältä kautta piti mennä ensin. Tää uiminen on vähän se... taas oli hakusessa, kun en muista, että miten piti nyt ohjata linkkiä. Mutta kyllä se siitä lähtee, kyllä se siitä lähtee. Joo. Ja myöhemmin sitä täällä meikäläinen rupeaa tarvitsemaan yhtä erittäin hyvää upgradeattua potionia, jonka avulla linkki pystyy olemaan veden alla hengittämättä. Kuinkahan helekkarin kauan se oli? Kyllä se aika perhanan kauan oli. Mutta tämä ensimmäinen osuus, tämä on vielä ihan simppeli. Tässä nyt ei tarvii ja pysähtyä miettimään, että mitään, mutta kun menne. Joo. No niin, päästiin uuteen alueeseen. Entä nice. Where are we? Inside the great tree. Okei. Okay. Mitäs vaan? Okei. Okay. Eikä sinne lähdetään kokeilla. Hiljaa. Hus! Mene, kuole! Mene! Noi! Shoo away with you! Hei, nyt center, please. Okei, kerkesit mennä kauemmas. Goddammit! Oh no, I failed so bad. Goddammit, kun muistan miten tää mennään. No kyllä se siitä. Voitais ottaa vaikka noita tyyppejä ensin tuolta härnäämästä aluksi pois. Come on, Link. Mietitäs hetki aikaa. Katsotaan tilannetta ja... Ei, kun käytetään... vaikka tätä. Sitten missä siellä on ensimmäinen? Se otti se... Örki, mikä se nyt on? Mitä ne on nimeltään? Cadmen. Se otti semmoseen
mukkaas. Noin. Vähän rauhallisempaa. Sitten äkkiä ennen kuin ne spawnna. Ei. Kun tämä. Joo, kato vaan. Uup, ryttääkö? Eihän se riitä. Voi helekkari. Kuinka perhanan pitkä matka tuossa on? No niin, pääsihän sinne ylös. God damn it. Nyt jos on jotakin jäänyt, niin sitten alkaa harmittaa, koska minä voin tehdä tänne shortcutti. Tuskinpa sinne mitään jäi. Tuolla on jotakin. En tiedä. Mutta jatkamme eteenpäin seuraavaan alueessa. Ja se aluehan on... Okei, me saatais Goddess Cube. Tarkoittaako se sitä, että meidän pitäisi hoitaa koko homma uudesta? Jos en mä täältä tonne osu jotenkin. En. Joo, ei mitenkään päin. Olokot, mä haen tuon legitisti sitten, kun meillä on oikea tavara. Se olisi mahdollista nytkin hakea tosiaan, mutta pah. Mutta pah. Liian paljon hommaa ruveta uudestaan seikkailemaan ees taas. Oh, please. Älä vaan tuu härnä. Do not. Come on. Olisiko täällä... vihreätä, semmoista kukkaa meillä? Oh boy. Oh boy. Irti minusta! Ei. Anteeksi, Linkki. Nyt ei kyllä jaksa. Myönnettä. Osinko mä näillä teitä kiusata? Joo, kyllä mä teitä kiusata voin, mutta se ei tunnu vaikuttava. Motherfucker. Putu. Missä oli seura? Siin. Hei. Where are you going, spider? Blih. Siellä näkyy vielä lisää oleva. Hei, minä en teitä kiusannut, ampiaiset. Äläkää suuttuko. Calm your shit. Okei, okay, yritettäis uudestaan. Tässä ei passaa näköjään liikaa tuota liippiä käyttää, koska loppuu Linkillä puhti tässä hommassa. Siellä on vielä yksi ollut perhana odottamassa. Älä Pitäisikö mennä tästä tipottaa? Joo, tähän pääsee. God damn it. Spiders. Mikä on tuo? Kuuluu omituisia ääniä, en tiedä. Mennään käymään kahtoon, mitä täällä on. Keretään vielä tämä huone tarkistelee. Sitten meillä on muuten episodio kohta kataas. Mitä ihmettä? No hei! Take this! Oi! Tulee hakke! Ne ei olekaan niin tyhmiä, miltä ne näyttää. Ota siitä! Okei! Okay. Joo. Nyt te taisi päästä tuosta. Mene, Linkki! Ei nuin! Miksi sä mennyt yli? Mene yli! Mitä? Ei! God damn it! Uusiksi meni! Haastavia kavereita, kun ei muista näitä.